Kuka on sun esikuva? No, mulla on oikeastaan kaksi esikuvaa. Toinen on totta kai mun isä, että kaikesta saan oppia häneltä. Ja sitten ehkä jääkiekossa on toi Ville Nieminen. Ja sitten taas hän on oppinut tosi paljon tästä jääkiekosta. Miten valmistaudut pelipäivään? No mä syön tuossa hallilla, menen kotiin jo, pelaan ehkä vähän leikkaria, menen nukkuun ja menen hallille, teen asiat, ei mitään erikoista, aika normaaleja juttuja. Jääkiekossa koko on valttia, mutta mutta se ei ole kaikki kaikessa. Jääkiekko on tärkein ominaisuus. Mun mielestä tärkein ominaisuus on se, että sä osaat pelata jääkiekkoa ja nautit siitä. Sun isoin unelma. No, mun isoin unelma on mikä? Sun isoin unelma. No, mun isoin unelma on olla onnellinen.